Tuli palapeli. Valtterikin kahtoo, että siinä on hieno palapeli. Onko? Kyllä on mielissään, kun pääsi rapsutettavaksi. Niin. Uusi sohva. Sillä oli pätkä eilen ihmeessä, että kun ei päässyt nukkumaan päiväunia sohvalle. Niin olisi. Entiset nahkasohvat oli jo niin rähjäiset, että niissä joutui olemaan miljoonailtakin vilttiä ja peittoa, että pystyi istumaan. Nälkäkö iski? Sulla uskaltaa onneksi olla kuppi koko ajan, niin sä syöt silloin, kun on nälkä. Juo vaan kahvit ja pitää käydä Iisalmessa Seppo Aato ostamassa osia. Ja sitten noihin uuden sohvan jalkoihin huopa. Tuuni til. Nytkö se iski hienoa? Joo, havi.